ei ole sellaisia tylsiä päiviä koskaan, niin kai se syy, että miksi testiala on hyvä olla töissä. Keinäsen Petteri, toimin työpäällikkönä Testia Oyn kalliorakentamisen yksikössä. Työtehtäviin tosiaan kuuluu paimentaa semmoista 15-20 hengen tiimiä, joka rakentaa erilaisia kalliorakentamisen projekteja ympäri Suomen. Testia Oyhän tekee tosiaan kaikenlaista liittyen maanrakentamiseen, että rakennettaa siltoja, teitä, tehtaiden pohjia, luolia, satamia. Ja kalliorakentamisen yksikköhän erikoistunut sitten tosiaan louhintaa, että räjäytellään ja ajetaan sitten kivet pois. Testialla ekaan kerran tulin kesätöihin 2009 sellaiselle Kemin moottoritietyömaalle. Se vaikutti ihan mielenkiintoiselta työnantajalta silloin, kun mietti näitä asioita 10 vuotta taaksekäsin. Ja toisaalta sitten meillä oli koulun kanssa, tehtiin jo pikkusen yhteistyötä Destian kanssa, niin sitä kautta me sitten päädyin yhteen semmoiseen kehitysprojektiin mukaan. Ja ei kyllä sanoisi, että Desti on ihan hyvä työpaikka. Että se on hyvä työnantaja, mistä varmasti niin saapii haastetta omalle työurallensa. Kun lähdetään tekemään, niin se on yleensä uutta hommaa. Että meillä on tosi paljon erinäköisiä projekteja ja sitä koko ajan niin joutuu tekemään ja soveltamaan uutta. Sitten ei koskaan samanlaista projektia tullut vielä vastaan. Niin se aina tuo omat haasteensa siihen työhön, totta kai. Töissä on rentoa ja pääsee oikeasti tekemään monialaisesti hommaa, kun me toimitaan eri aloilla, niin siellä pystyy sisäisesti vaihtamaankin. Että eikö ole nyt varmaan 5 eri tehtävä Destiassa. Et sillä ei ole koskaan ollut sitä ongelmaa, että tuntuu sitten jämähtäisi johonkin tai ei taisi tehdä sitä, mitä haluaa. Työympäristö on mukava, työilmapiiri toimii, työterveyshuolto toimii, työsuojelu toimii. Että kyllä meillä niin kuin on varsin porukkaa tykkää olla Testialla töissä, että vaikeampi onko sitten melkein saada Testialta pois ihmisiä. Että kyllä täällä porukka viihtyy työssä.